Ei, come on. Mä oon muuten eräs jumis. Mennään yhdessä tohon vihreeseen vaunuun. Moikka Julius. Lyö sitä. Onks sekin emo jumis? Ei. Mä oon täs jumis. Ei. Mä oon täs jumis. Tuu nyt alas sieltä. Mä oon jumis tässä. Apua olla. Yes. Mä voin auttaa. Nyt mä oon free. Siis kuka on kuka? Mä oon sininen. Ja mä oon vihreä. Heippa, ei. Ja mä oon punainen. Oi mitä Mä tapahtuu. haluun vaihtaa kyllä itteni Jos- pois dinosaurista. Mä haluun vaihtaa dinosauriksi. Menkää te sinne. Ja mä haluun vaihtaa pois dinosaurista. Älä pidä musta kiinni! Joo, mä oon karhu. Ja ei no. Joo, mä oon karhu. Joo, ja mä oon dinosaurus. Ja sä oot kana. Joo täällä alhaalla. Mä kyllä olisin halunnut olla vihreä dinosaurus. Minä oon kamalassa tää mun kontrolli. Hyi. Mä oon vihreä. Äiti! Nei. Ei, mä pidän kiinni. Mä vedän nyt. Punainen karhu is back. Missä mä oon täällä? Peura tulee. Ala viivi. Joo, jes. Ei. Tosta. Apua olla. Ota kiinni siitä. Toisen Ei, Niin. älä. Hetkinen, mitä? Äiti. Mä oon jumissa. Onks sä mun äiti? Katsokaa missä mä oon jumissa. Ei kun mä miettisin, että yleisesti miettii. Katsokaa missä mä oon jumissa. Karhu tänne sieltä. Karhu tulee. Karhu ei tule. Ootteko te katsoa se Mäkään Ei kun Mäkään todennäköisesti tuu alas hetken. Moikka. Jos sä tuut, mä roikun sus. Äiti, et roikku. Mikä muu on? Tää on mun vihreä. Mä otan aina vielä punaisen hetkeksi. Päästikää mut pois. Mä oon jumis. Onks sä toi sininen? Mä oon jumis. Joo, mä oon sininen. Äiti! Täällä on mäkin oon jumis. Te rikotte tän pelin heti. Se on meidän... Mä pääsin pinkkiin. Ainakin jotenkin. Onks sä? Jumis täällä. Kuottanut alaa. No niin, nyt mä en oo enää jumis. Mä roikun Eino sus, niin sit sä pääset. Oota, mä otan kiinni tosta. Mäkin sain silleen, että mä otin kiinni, tiiäks. Oota, siinä tulee maa, mä otan kiinni siitä. Älkää tappako mua nyt. Mä otan nyt kiinni. Mä en oo kahden. Moi. Älä tuu tänne. Come on, kuka? Älä tuu tänne. Älä lyö mua. Kukaan ei lyö sua. Jaha. No Eino yrittää. Mä sammuin. En sammuin. Apua lol. Mä koitan auttaa sua hei. Ai, sattuu. Et tuu mun kärryyn. Mun kärryyn. Mä hyväksyn sen. Voi. Ei, mä oon ihan jumis, en mä pysty tekemään. No mä autan sua. Ei, älä tipu läpi. Mä yritän tässä auttaa sinua, mutta ei. Älä lyö. Kaikki ottaa kiinni Einosta. Ok. Otetaan nyt What? joku ottaa musta kiinni. Älä jaksa Mä otan Einosta kiinni. Älä. No niin, nyt. Älä. Mä... Hemma, sä oot ilkee. Never let go, Jack. Nyt joku ottaa musta kiinni seuraavaan Mä kierroksella. laitan tuon hiiron. Ai, nyt me kumpikin kuoltiin. Kuka on tulossa sinne? Me ollaan hei samalla puolella, älä hakkaamaan. Ai niin totta. Ai niin joo, mä hakkasin Niklasta turhaan. Etkö ne? Sori Nikke. Ei, come on. Näkiskö? Ei! Ota kädestä kiinni, tule kanssani. Oh, kato. Ei. That's Missä mä olen? No mun... Ei. Mä oon tuolla sit. Pidä kiinni, mä tuon kessut. I'm gonna save you. Ja nyt mä Sai voin sinne. tiputtautua. Mäkin tuun sinne. Tässä on mukava olla. Noin. Goddammit. Hyppää. No mä otan sen kiinni. Hyppy. Ai, sattuu. No niin, hei. Ulos sieltä. Ei, tää on totta. Mä oon yksin täällä on tyynys. No niin, nyt jompikumpi tekee hyppää tuolta samasta tiimistä. Niin. Ei me olla samassa tiimissä. Ei kun ajaa saa. Siis. Mä katsoin, että sä olisit. Nee. Mä oon sininen. Mä oon tää dinosauri. Mä oon karhu.
are coming with me. Never. Heti meni alas. Tuu täällä. Come on, tuu täällä. Hey, come on. Nyt kaikki hemmon kimppuun. No niin, nyt. Otetaan nyt nää Otetaan nyt joukkueet pois käytöstä. Joukkueet pois, koska... Se on ihan... Sieni. Ei joukkueet. Kaikki vaan hakkaa. Tässä on vasemmat molemmat joka tapauksessa. Kaikki vaan hakkaa. Niin. Miten se? Mun on pakko odottaa. Mä en tiedä kumpi käsi se oli. Mä Sä oot katsomaan ikoi virallisesti tähän. No mä pidin kyllä kiinni susta. Ja mä oon jumissa. Näin just. Mä oon jumissa. En voi Pakko enää. mua. All skills. Päästä tänne sisälle tän katot. Mä en tiedä. Hei, ei no tapa hemmo. Miksi? No ku... Tuu toppele! Tuta! Päästä nyt vaan irti sieltä. En mä uskalla mitään. Kyllä sieltä pääset. No niin. No kaikki on laittanut. Nyt kaikki hemmon kimppuun ja älä... Sieni. Joo, no miten jos sä tipputat? Tipputat mun lautojalla. Sieni. Koska miksei? Ei. Mä oon yksin täällä karhupaskaverisessa kärryssä. En nauti tästä. Noniin. Mä ois mun äsken päästä vaan irti, kun molemmat olisi kuollut. Niin. Mä tein ikään niin. Päästä irti. Jumala. Mä en pidä susta kiinni enää. Älä sano, että mä oon juu. Karhu tulee. Ei. Karhu tulee ja Niko myös. Päästäkää mut kyytiin. Älkää tehkö mulle pahaa. Apua, kana pidä kiinni. Se kumpi käsi toi. Sieniä, sieniä, lisää sieniä. Sieniä, sieniä, lisää sieniä.